Terve, terve ja kiva, kun olet tullut kanavalle katsomaan. Nyt tulee Kiss-aiheista videota. Ei ole yllätys mun kanavan seuraajille tai minut tunteville. Vähän väliä täräytän tätä Kissiä eetteriin. Ja niin tapahtuu myös nyt. Mä oon tuossa sivulauseissa pariin otteeseen mainostanut tätä tulevaa videosarjaa. Ja tämän nimihän on, niin kuin olette huomannut, niin salaiset Kiss-kansiot. Se, mitä tämä pitää sisällään, niin paljastuu nyt, yllätys, yllätys. Mulla on säästössä tuolla arkistojen aarteina tämmöisiä valokuvakansioita, mihin mä olen kerännyt kyseisestä yhtyeestä vuosien varrella lehtileikkeitä ja kuvia. Mä olen aloittanut tämän keräämisen silloin, kun bändiin tutustuin ja bändiin ihastuin, eli silloin reilu 10-vuotiaana Creatures of the Nightin aikoihin, eli vuonna 1982. Ja no nykyään tämä lehtileikkeiden kerääminen nyt ei ole niin aktiivista enää, koska ei oikeastaan ilmesty sellaisia lehtiä. Ja jos ilmestyykin tämmöisiä Classic Rock Magazine-lehtiä, niin jos mä ostan niitä, niin enhän mä niitä nyt enää leikkele kappaleiksi niin kuin muksuna. Harmi tietysti, että silloinkin leikkelin. Siellä on muutamia lehtiä, mitä ehkä nyt kaipaisin kokoelmiini ihan kokonaisina. Mä olen tietysti löytänyt niitä divareista ja milloin mistäkin. No lehtiroskiksia en ole vielä penkonut, eikä niistä mitään löydy. Mutta joo, mutta silloin skidinä niin tuli leikattua kaikki siistit kuvat, eli myöskin musiikkilehdet kappaleiksi. Ja nämä on tämmöisissä valokuvakansioissa, mihin mä oon näitä nyt sitten vuosien saatossa keräillyt. Mulla löytyy näitä varmaan yli 10 ja ajattelin, että jos käydään tässä sarjassa näitä kronologisesti läpi, eli nämä on ihan tämmöisiä, mihin normaalit ihmiset laittaa matkakuvia, mutta meikäläinen on sitten vetänyt täyteen Kissiä. Niin käydään näitä mun keräilemiä lehtileikkeitä ja kuvia läpi ja tällä kertaa aloitetaan tietysti näistä vanhimmista, eli mä olen näihin laittanutkin vuosilukuja. Tämä on 73-83 ja sitten täällä on seuraavaan 83-89, eli niiltä ajalta tarinaa bändistä. Joo, eli tämmöistä lähietäisyydeltä. Virittelen kameran tuohon lukuhetkeen, niin katsotaan mitä salaiset kansiot pitää sisällään. Saadaan tämä vähän niin kuin oikeaan kuvakulmaan. Rakentamisen menee aikaa ja nyt varsinkin tämmöisenä hellepäivänä vielä niin hikeä pukkaa täällä sisätiloissa. Mä jouduin jopa tuolta alakerrasta jouduin hakemaan vähän leveämmän pöydän tähän, että saadaan näkyvyyttä. Ja sitten tässä voi olla vähän, kun tässä on tämä valokuva-albumin sivut on tuollaisia kiiltäviä, niin katsotaan miten tämä onnistuu. Mä koitan tätä vähän sitten käännellä ja heilutella, mutta tästä lähtee salaiset Kiss-kansiot ja joo. Tämä ensimmäinen valokuva-albumi niin on tosiaan sieltä vuosilta 82-83 varmaan kerättynä, eli mä oon ollut silloin 11-12-vuotias, kun mä oon näitä kuvia tänne keräillyt ja jotain on saattanut laittaa sitten myöhemminkin ja moneen näihin on tehnyt nämä kansikuvat on sitten liimannut myöhemmin, mutta joo, Komea dynastyaikainen kuvahan siinä, promokuva on kannessa ja tämä vuodet 73-83 niin kun kertoo sitä, että miltä ajalta tässä olisi niin kuin bändistä vähän niin kuin fotoja leikeltynä. Mutta tosiaan, niin kuin tuossa alustuksessa sanoin, niin silloin nappulana, kun bändistä innostuin, niin kaikki kuvat tuli kerättyä, mitä ikinä vaan löysin vastaan ja leikattua. Ja
laitettua sitten tänne kansiin. Joo, kyllä tämä vähän häikii, mutta käännellään tätä pikkasen, niin nähdään näiden kiiltävien sivujen takaa. Tämä on klassikko, yksi varhaisempia suosikkijuttuja Kissistä. Taitaa olla sieltä 70-luvun puolivälistä. Tässä on Kissin ekalevystä. Mulla on myöhemmin tämä koko lehti löydettynä jostain divarista. Muistaakseni tämän sain joltain kaverilta, joka oli leikannut. Tämä juttuhan jatkui sitten siellä myöhemmin samaisen sivun, niin kuin suosikin sivuilla oli tapana, mutta joo, shokkihoito nimeltä Kiss. Ja tässä sentään on fiksuna laittanut koko sivun tähän, että useastihan mä on tullut leikeltyä nämä kuvat talteen, mutta tämä on hyvänä alustuksena. Ja sitten tämä lähtee, ja tässä on muistaakseni on kerännyt jokaisesta originaalibändin jäsenestä tähän tämmöiset alkukuvat, ja täällä taitaa suosikista olla tämä tarina siitä, kuka on Gene Simmons, eli Kissin perustaminen oli Simmonsin idea. Hän sai innoituksensa vanhoista kauhuelokuvista ja jännityssariksista. Kukaan ei ollut vakavissaan yrittänyt mitään vastaavaa ja suunnaton oli hämmästys, kun bändistä muodostui uusi amerikkalainen kultakaivos. Simmons itse koikkelehti 20 kilon esiintymisasussaan kuin muinaiset keisarit, sylki mennessään tulta ja verta ja väänteli hirviönaamiotaan ja $1,000,000 vakuutettua kieltään kuin raivoissa. Yleisön lemmikki jos kuka. Sukujuuret löytyvät Unkarista, ja niinpä ensimmäinen rakkaus olikin haikeasti soiva mustalaisviulu. Niinpä niin juu. Eka oma skitta oli äidin ostama ja maksoi $65. Sen Simmons tuhosi muutamassa viikossa, mutta älyssäkin löytyy. Siitä on todisteena toistakymmentä vuotta sitten hankitut opettajan paperit. Kylläpä vaan. Toi on ainakin suosikkijutusta leikattu legendaarinen Läts pusi juttu. Ja sittenhän suosikissa oli aina horoskoopit joka kuukausi, ja siellä oli aina joku julkisrokkari tai joku muu, niin tämä on kyllä, kun tässä on päivämäärä, niin leikattu siitä horoskoopista. Sääli, olisi kiva olla se horoskooppikin olla tuossa, mutta joo. Gene Simmons. Ja niin kuin näkyy, niin kyllä täällä kaikki pikkukuvat on tarkkaan leikattu, mitä ikinä on löydetty. Toi on ainakin niitä legendaarisia Bravo-lehden juttuja, missä oli semmoinen värikäs, monivärinen tausta tuolla. Samoin toi kuva on Bravosta, muistan. Ton täytyy olla okeista, vaikka mustavalkoinen onkin, koska siinä on saatu Simmons mainostamaan Sveriges första skräckfilm, eli Ruotsin ensimmäinen kauhuelokuva, kun se on joku Blodåren. Äijä tullut Ruotsiin ja lyöty heti mainosplakaatti suuhun. Sitten vaihtuu Paul Stanleyin. Joo, ja täällä näkyy tämä on Okei-lehden kuvatekstejä ruotsinkielistä. Okei-lehti oli kyllä loistava, niin kun, se oli niin omanlaisensa, tietysti jos suosikkikin oli, mutta Okeissa ne jutut ei niin tärkeitä ollut. Et myöhemmin siitä Okei-lehden dokumentistakin, kun on ruotsinkielinen ohjelma tehty, niin siinä haluttiin nimenomaan näyttävä lehti ja panostettiin siihen näyttävyyteen, ja heillähän oli omat valokuvaajat ja valokuvaustudiot, eli näitä maailman tähtiä sitten kuvattiin Ruotsissa omissa studioissa, ja niistä tulikin kyllä aika legendaarisia julisteotoksia monien bändien kohdalla. Ja 80-luvulla varsinkin, kun bändit oli aika näyttäviä. Firehouse-helmetti, semmoinen olisi hieno olla kokoelmissa. Ei ole. Vitriinistä olisi kiva, että löytyisi semmoinen. Peter Crissiä.
toi on ainakin suosikin taskupokkarista, joo, näitä muistuu mieleen. Ja sitten mikä tietysti sääli, että silloin aikoinaan ostin, ne oli USA:n tämmöisiä cut-out-importteja, mitä tuli Valintataloon silloin 80-luvun alkupuolella, niin oli esimerkiksi nämä kaikki jäsenten soololevyt, ja Valintatalo myi niitä suht edulliseen hintaan ja tuli ostettua, ja siellä oli kaikki julisteet ja tilauskaavakkeet ja tilpehöörit, ja nehän tuli silloin aikoinaan leikeltyä. Tämä on nyt yhdestä Peter Crissin soololevystä sitten leikattuna kuvaa. Et mä muistan, mä leikkasin jopa ne sisäpussien kuvat, kun ne oli mukaan niin hienoja, ja otin talteen. Jälkeenpäin sitten olen eBaystä tilannut US-originaalit soololevyt kaikilla härpäkkeillä, mutta no, levyt on kyllä tallella, nekin silloin ostetut, että sitä virhettä en tehnyt aikoinaan edes, kun CD tuli, että olisin lähtenyt vinyyleitä. Mä olen muutaman vinyylin elämässäni myynyt pois, ja niitäkin olen katunut syvästi, ja en sitten onneksi lähtenyt siihen, koska olen sitten kuullut hirveitä tarinoita siitä, että kaikki siirtyi CD-aikaan ja lähes heitti silloin 90-luvun alussa vinyylin sen roskikseen melkein, ja nyt niitä sitten vanhoilla päivillä on ostettu kalliilla uusintapainoksia ja muita. Sitten vielä Ace Frehleystä omat sivut, notkea jamppa ollut silloin nuorempana. Joo. Mutta tarkkaan täällä on niin kuin leikelty, tostakin on ääriviivoja myöten. Tiedän minkä lehden kuvitusta on sitten ollut, mutta siitä on vedetty sitten mukaan. Ja on tässä nuorella miehellä silleen ollut tolkkua, että tämä on kuitenkin, tässä on komeasti jokainen jäsen saanut oman osuutensa, että siihen on kerätty jokaisesta omia kuvia. Että onhan tämä niin kuin 12-vuotiaalta melkoista sommittelu- askartelutyötä, vaikka itseäni kehunkin. Jotain tänne on tullut varmaan myöhemminkin, jotain kuvia sitten myöhemmin, koska tämä on ainakin niin kuin, tämä on tätä Unmaskedin aikaista, ja tämähän on selkeästi jollain huonolla kopiokoneella tehty. Tuo on saattanut lisäillä sitten myöhemmin. Täällä on mielenkiintoisia kuvia, mä en edes muista kaikkia, eli tätäkään tämmöistä kuvaa, että Gene Simmons on jonkun alkuasukkaan kanssa ollut jossain päin liikenteessä, tai tämä mitä tässä on, voisiko tämä olla Fridays-kuvauksista, tämä on Elderin ajalta ainakin, mutta Fridayshan oli tämä TV-ohjelma, kun Kissiltä ilmestyi Elderi, niin sitten kun se muodostui niin flopiksi kuin se oli, niin bändi ei sitten kiertänyt, rundannut ollenkaan. Ja toi Fridayshan on ainut ohjelma, missä soittivat livenä, ja tämä varmaan saattaa olla, se on TV-show, niin sen kuvauksista. Siellähän vetivät silloin 3 biisiä, Oatin, World Without Heroesin ja Ain. Ja jopa se Ain videokin, mikä alun perin kuvattiin, niin sehän vuoti nyt vasta nettiin. En tiedä, onko enää näkyvillä, mutta sehän hyllytettiin. Sitä ei koskaan julkaistu sitä videota. Siinä on semmoinen vähän niin kuin kristallimainen jäälavastus ja joku diskoväki joraamassa siellä. Semmoinen bändi soittaa sitten, ihan hieno video, mutta hyllytettiin. Toinen, mikä olisi tietysti hienoa, että jos semmoinen olisi jossain tallella, niin aikoinaan Animalizing Thrills in the Nightista tai kuvattiinkin. Siitä on niitä stillikuvia, missä kuvattiin tämmöinen juonellinen video, missä esimerkiksi kissinukot on jonain toimistoäijinä jossain vaiheessa puvut päällä ja salkut kädessä, ja sitä videota ei ole kyllä näkynyt missään. Et Thrills in the Nightista julkaistiin semmoisena live-videona, mutta tämä olisi mielenkiintoinen tämä tarinallinen video, mikä siitä
meni sitten jo tuotantoon asti, ja mikä on sitten syynä, että se hyllytettiin, sitä en tiedä, mutta semmoista ei ole koskaan vuotanut. Sitten täällä on näitä jo edelleen tätä soololevyn orderformin tilauskaavakkeen, kun sieltä sai tilata avaimenperiä ja vyönsolkia, niin kaikkipa olen leikannut tänne talteen. Hyvä, että on. Sitten tämä on hyvä, tämä legendaarinen, tuossa jos näkyy tämä, onko se Westminster Bridge Lontoossa, mistä mulla on tuo julistekin tuossa, niin, mutta tämä kuva, niin aikoinaan kun muksuina katsottiin, niin näytti ihan siltä, että tuolla olisi näsinneula, ja ihmeteltiin, että onko KISS käynyt Tampereellakin, koska näsinneula on taustalla. No sehän on Lontoota, ei Tamperetta, mutta juu, tässä tälleen leikattuna kuva näyttää kyllä kovin näsinneulalta. KISS Tampereella vuonna 1976. Sitten täällä on Attack of the Phantoms, ja nämä on suosikista nämä kuvat napsattu. Ja sitten on Turun Sanomissa käytiin katsomassa Toni Järven sivun, eli tämänkin kanavan Ted Nugent-asiantuntijan kanssa käytiin katsomassa tämä BioBoston Humalistonkatu 8. Heavy Special Monster Bandi riehuu, tosi raju rokkiräjähdys. K14 ollut. Joo, tässä ei lue hintaa, mutta Humalistonkatu 8 BioBoston. Humalistonkatu 8 on pitkään ollut Turussa rockiklubi. Toisella puolella oli pitkään Dominon elokuvateatteri, mutta mulla on sellainen muistikuva, että toi BioBoston oli siinä toisella puolella tietää. Ja sitten tietysti kaikkien vanhempien hirvitykseksi niin on juttua tästä saatanallisuudesta, saatanan suudelma. Saatanan väitetään luoneen KISSin omaksi lähettilääkseen tulta ja savua syökseväksi nelipäiseksi hirviöksi, ilmestyskirjan pedoksi, jonka elämöinti ravistelee mantereita kuin tuomiopäivän pasuuna. Väitetään, että KISS-yhtyeen kirjaimet tulevat sanoista Kings in Satan's Service. Sanotaan yhtyeen itse tunnustaneen olevansa saatanan palvojia. Okei. No, kerrotaan Gene Simmonsin sanoneen, en tiedä miltä ihmisliha maistuu, mutta haluaisin kokeilla sitä joskus. Bändin S-kirjaimet muistuttavat salamoita, paholaisen palvontaan perinteisesti liittyviä symboleita. Gene Simmons oksentaa näyttämöllä kesken esityksen kunnonroiskauksen verta, tavallisesti nautaeläimestä. Simmonsin pitkän kielen esittäminen liittyy suoraan okkultismiin ja sen vertauskuviin. Väitetään KISSin taloudellisten taustavoimien olevan tekemisissä itsensä pirun kanssa. Joo, tämmöisiä tietysti kun luki silloin 12-vuotiaana, niin kyllähän se alkoi sitten kiehtomaan moinen bändi, ja varsinkin kun vanhemmat alkoi olla kauhuissaan, niin kyllähän tämä puolensa veti ilman muuta. Sitten tulee rumpalivaihdos, sekin on saatu tähän hienosti tallennettua. Mä olen jopa leikannut tuolta ton Lontoon kuvan tolleen säröille, että siinä on Peter Criss on erikseen ja sitten tulee Erik Carmaisemiin. Kar tuli KISS-yhtyeen rumpaliksi elokuussa 1980. Korvaten näin alusta asti mukana ollen Peter Crissin. Kuka mitä huutelivat fanit ja kriitikot tietämättä, että kyseessä oli sangen kokenut ja pätevä rymistelijä. Oiva taustatuki Simmonsin ja Stannin rajuille lavarehvasteluille. Ei mä tuosta sangen kokeneesta kyllä tiedä, mutta no joo. Kar tunnettiin bändin ravun merkeissä syntyneenä kettumiehenä, kunnes tuli aika riisua naamio, tujo ja hiljainen, mutta lavalla kuin pinaattia haukannut kipparikalle. Muut rumpalit, muun muassa Filthy Animal Taylor, kuulostavat Karin rinnalla ihan tavallisilta kuolevaisilta. Aika legendaarista suosikin storia. Vasenkätinen soittaa Ludwigin satsiaan oikeakätisesti ja mainitsee esikuviksiin John Bonhamin ja Alex Van Halenin. Miljoonatuloilla hankittu luksusase on tosiaan se New Yorkissa, ja siellä Kar heittää helttaansa muun muassa japanilaista jakitoria ja kiinalaisia pippurikylyksiä. Vau!
Okei. Kuinka paljon tästä on kyllä jonkun verran varmaan kiittäminen suosikin ihan niin kuin mielikuvitusrikkaita toimittajia, mutta ihan hienosti kirjoitettua. Sitten täällä on vuosisadan rokkisokki jo Helsingissä, Kiss riisuu naamionsa. No riisupa sitten vähän ennemminkin jo. Olisihan se hienoa ollut, että jos se olisi tapahtunut Helsingissä. Ja sittenhän täältä vielä tärähtää seuraavakin miehistövaihdos saatu tähän viimeiselle aukeamalla, eli Vinnie Vincent. Vinniewicz Vincent, joo. Luetaan, mitä suosikki on tästä kirjoittanut. Eisin alkoholin käyttö sen kun yltyi ja lopulta hän päätti aloittaa uuden elämän ilman Kissiä. Monet bändit ovat polttaneet itsensä loppuun astuessaan toiselle vuosikymmenelleen, mutta Kiss päätti jatkaa. Ace oli hyvä kitaristi, mutta ei korvaamaton. Uusi olisi löydettävissä. Yhtye kokeili lukuisilla kitaristeilla harjoituksissaan, mutta nyt ei olisi varaa epäonnistua. Tapasin Vinnie Vincent-nimisen kaverin, Paul sanoi kerran tullessaan studiolle. Hänessä on samaa hulluutta kuin meissä. Hänellä on sopivan sairas katse silmissään. Meillä on samat juuret, Vinnie selitti muille tavatessaan heidät ensimmäisen kerran. Te jumaloitte Led Zeppelinia, niin minäkin. Jos haluatte läpä-kitaristin, niin ottakaa sellainen ihmeessä. Jos haluatte minut, ottakaa se heti. 5 minuutin kuluttua olen jo muualla. Paul, Gene ja Eric tarttuivat Vinnien ja pistivät hänelle kitaran käteen. No, enpä tiedä, oliko nyt ihan valinta näin, että Vinnie saneli ehdot, mutta olihan siinä lahjakas jätkä ja se on toi Kissiin tietysti semmoisen uudenlaisen kitaroinnin Acen jälkeen, semmoisen 80-lukulaisen niin kuin Randy Rhoads, Eddie Van Halen tyyppisen kitaristin, modernimman heavy-kitaristin, ja tämähän on toi Jacksonin mallihan on, mikä oli sitten Randy Rhoadsin perintöä, eli Jacksonin kitaratehdashan halusi sitten jatkaa tätä Randy Rhoadsin niin sanottua mallia antamalla tämän mallin sitten käyttöön nimenomaan Vinnie Vincentille, että se on aika arvokas legacy, mitä mun mielestä Kissin markkinoinnissa ei osattu oikein koskaan käyttää siinä, että Vinnie kuitenkin soitti vähän niin kuin Randy Rhoadsin jalanjäljissä. Joo, mutta siinä semmoinen oli tämä ensimmäinen, ja tämähän niin kuin tuli bändin alkuajoista sinne maskien riisumiseen asti, ja maskittomia kuviahan tässä ei paljon ollut vielä, mutta katsotaan tähän perään sitten toi toinenkin albumi, ja siinä sitten jatketaan käsittääkseni maskien riisumisesta. Joo, 83-89 on sitten merkitty tähän, ja tämäkin on tämmöinen jännä valokuvakansio, että tuollahan näkyy jotain tämmöistä Itävallan alppivuorimaisemaa, eli tähän on sitten vaan teipannut päälle. Nämä on muuten myöhemmin kyllä laitettu nämä, koska tämähän on reunionin aikainen kuva, mikä on jostain kopiokoneesta lätkästy tänne, ja tämä on sitten Kissin Marvelin sarjiksesta kyllä, mutta joo. Mutta lähdetään katsomaan, miten tähän on saatu kerättyä, ja joo, kyllähän se 83 vuodesta sitten lähtee sieltä Likitapin ilmestymisestä. Tykkäsin aina, että musta oli siisti toi Paul Stanleylla oli toi punainen kohta tuossa ledassa värjättynä yhtä kohtaa. Se oli ihan siisti. Niin kuin moni muukin juttu Kississä. Tämä taitaa olla, tämä kuva muuten on se on Ilta-Sanomista leikattu ja se on bändin Helsingin keikalta napsastu kuva. Ai että kun olisi sekin Ilta-Sanomat keikka-arvio kokonaisena, mutta on siinä nyt tuo kuva ainakin sitten. Ja sitten näköjään samalla laillahan tämä lähtee kuin toi edellinenkin, eli jokaisesta bändin jäsenestä on nyt sitten samassa järjestyksessä varmaan
eli Gene Simmons, ja sitten hän on siististi, mä olen laittanut tämmöisen maskillisen kuvan, jos joku on unohtanut, kuka herroista se oli, ja sitten tulee maskittomia kuvia leikeltynä. Tuolla on muuten Black and Blue jätkät taustalla, ja sitten on Simmons leffakuvauksissa, taitaa olla toi Wanted Dead or Alive Rutger Hauerin kanssa näytelty leffa. Tuosta kuvasta vähän näyttää pönäkällekin kaveri. Tästähän on sanottu silloin toi Likitapin aikainen toi hiusmalli, että sen jälkeen, koska tuossa on Simmonsillahan oli aika pitkälle nuo ohimot vetäytynyt ja sen jälkeen sitten ilmestyi taas suht tuuheaa tukkaa, että perukkien ja hiusten istutusta käytettiin. Jossain vaiheessa sitä pidettiin niin kuin lähes pyhäinhävästyksenä, että joku heavy-yhtye niin kuin käyttää perukkia tai hiuslisäkkeitä. No totta kai miehillä monet alkaa kaljuntumaan jo päälle 20-vuotiaana ja ooppa sitten, no pohjalta Klaus Meine, niin olet heavy-bändin laulaja, niin eipä ole niin helppoa kasvattaa sitä pitkää tukkaa. Ja no, onneksi tänä päivänä ollaan avarakatseisempia. Ai että, ja toikin on soololevystä leikattu, silloin sai tilata näitä nimmarin riipuksia. Sitten Paul Stanleyin samalla lailla muistutuksena, kuka hän oli naamioiduista kavereista. Toi on tuosta Heavens on Firein videokuvauksista. Ja okeista täälläkin on kuvia ja paljosta muustakin lehdistä. Joo. Huomaa jotenkin, että Paul Stanleysta tuli kyllä sitten naamioimattomaan aikaan niin aikamoinen bändin keulahahmo, että jos Simmonsin tämä demonihirviön maski vei huomioon silloin naamioaikoina, niin kyllä sitten Paul Stanley alkoi olla kuvauksellisempi kaveri naamioimattomana aikana. Erik Karria. Nyt en ole leikellyt mitään tekstejä sentään tänne, tai ei tässä nyt ainakaan vielä, en muista tuleeko täällä sitten jotain storia vastaan. Okeista on, joo. No nämäkin on varmaan, näistä oli komeat julisteet, näitä tuli silloin jokaisesta bändin jäsenestä omansa. Mä luulen, että nekin on Okein kuvaustudioilla tehtyjä. Vinnie ja Vincenttiä. No Vinnietä sentään silloin oli vähän tämmöinen ohkaisempi letti, niin ei sentään keikoilla enää pakotettu, eikä oikeastaan videoillakaan enää pakotettu pitämään perukkia päässä, mutta siinä Likitapin kannessahan kaverilla on kyllä, toisaalta se on semmoisena niin kuin leikkaa ja liimaa ennen Photoshopia tehty juttu, että siitähän on sanottu, että jopa se Vinnien pää on leikattu erikseen irti jostain toisesta kuvasta siihen Likitapin kuvan kanteen, mutta siinä herrallahan on semmoinen vähän tuuheampi letti. Sitten on kuvia, noihan on tuosta MTVn maskien riisumisesta. Ei että noin Paul Stanleyn 80-luvun kitarat kyllä ollut hienoja. PC Ritsi ton olin unohtanut. Sitten toikin taisi olla toi Leopardi-kitara, sillä oli PC Ritsi. Ja sitten oli se Zebra-kitara, semmoinen mustavalko Flying V-tyyppinen, törkeän hieno. Ja Kisillähän äijillähän on semmoinen oma varasto Jenkkilässä, missä ne säilyttää omaa historiaansa, ja siellähän on siellä varastossa. Joskus ne huutokauppasi niitä kamoja, ja joskus siellä murtauduttiin ja sieltä varastettiinkin jotain, mutta silloin tällöin
tulee jotain pätkiä, missä ne päästään jonkun haastattelijan kuvausryhmän sinne esittelemään, ja se näyttää kyllä niin isolta paikalta, että siellä on taltioitu aika paljon äijien historiaa. Tietysti siellä Jenkkilän KISS Minigolf, onko se nyt San Franciscossa, missä on tämä KISS Museum, niin sinnehän äijät on paljon luovuttanut tavaraa. Sinne olisi hieno päästä käymään, mutta sinne nyt ei ihan tunnin junalla pääse ja vaatii vähän rahaakin, että jos sinne joku päivä menisi, mutta joo. Tuokin on Helsingistä, Helsingin pressitilaisuuden kuvaa, ja tuosta kuvasta päätellen, niin sekin on varmaan tuommoinen sanomalehti-kuva, niin olisiko sekin siitä Ilta-Sanomien kuvasta. Tuossa on tämmöinen putkilo muistaakseni, Vinnie ja Vincent, tämmöinen kummallinen ruiskun näköinen, millä se laittaa jotain, mutta mun mielestä se käyttää kynneliä ja se laittaa kynsiin, koska semmoisen muistan jutun kuuleeni, että kun äijä liittyi Kissiin, niin muut äijät huomasivat, että studiossa, että Vinnie ja Vincent pureskelee kynsiä, ja semmoinenhan ei sopinut Kissiin sitten ollenkaan, että ei kissinukot ei pureskele kynsiä, ja sille hommattiin sitten tämmöistä kynneliä, että pahamakusta juttua, ja tuossa mun mielestä se laittaa just sitä kynsiin, että joku on kuvan blokannut siitä sitten, ettei tulisi pureskeltua kynsiä. Tätä ette varmaan KISS-historiasta tiennyt. Minäpä tiesin. Onko KISS hajoamassa? Jostain lehdestä on tuo. Huhut velloivat. Jaha, sitten tulee miehistönvaihdosta pukkaa. Otetaan pieni huikka, suuta kuivaa. Tämähän on OK-lehdestä näköjään napsastu. Tuossa on kohutieto USAsta. KISS-kitaristille potkut. Vastoinkäymiset eivät näytä loppuvan Gene Simmonsin ja Paul Stanleyn johtaman KISS-yhtyeen tieltä. Juuri kun bändi alkoi tottua maskittomuuteen ja rumpali Erik Carroll oli ehtinyt lunastaa paikkansa patterin takana, huhut soolokitaristi Vinnie ja Vincentin erosta ovat saaneet vahvistuksen. Vinnien lähdön syyksi on virallisesti mainittu niin sanotut henkilökohtaiset vaikuttimet. Tosiasiassa kuitenkin mies sai yksinkertaisesti kenkää, koska ei Simmonsin ja Stanleyn mukaan sopinut Kissin raameihin. Vinnien korvaa häiskä nimeltä Mark Norton, toistaiseksi täysin tuntematon suuruus. Norton on jo ennättänyt mukaan Kissin uutuuslevyn tekoon ja nähdään mukana bändin syyskiertueella. Tuossa oli aika pitkälle kaikki faktaa verrattuna niihin suosikin maalaileviin juttuihin. Eli Mark Nortonhan se alkuun oli, että kunnes nimi muutettiin sitten Mark St. Johniksi jostain kumman syystä. En tiedä, miksi Mark Norton on jotenkin liian tylsä, että joo. Mä olin silloin innoissani jotenkin, muista Mark Norton eri Mark St. John oli silloin Animalaisin aikoihin, kun ilmestyi, niin hemmetin tyylikkään näköinen kitaristi. Jos vertaa esimerkiksi Bruce Kulickin alkuaikoina, mikä oli semmoinen vähän puupökkelömäinen ja piti kitaraa melkein kainalossa, niin Mark Norton oli jotenkin siisti. Jälkeenpäin nyt, kun on tietysti kuullut herran soittoa livenä näiltä muutamalta, se Bo Keepsin live, mikä ilmestyi julkaisuna nyt, niin eihän se soitto nyt kovin hääviä siinä ole, että sitähän on paljon spekuloitu, että sairastuiko herra oikeasti tähän Reiterin syndroomaan, mikä se oli, eli tähän nivelreuma-tyyppiseen tautiin, mikä turvotti kädet täysin, vai oliko se sitten kuitenkin tämmöinen peitetarina sille, että mies säilytti kasvonsa ja lähti bändistä sitten tämmöisellä verukkeella, koska huomattiin, että ei hänestä sitten olekaan siihen hommaan. Mene ja tiedä. Jännä tietysti on sekin myös, että hän sitten hyvin nopeasti Kissistä lähdettyään kuntoutui kuitenkin soittokuntoon ja perusteli uusia bändejä, White Tigeria ja muita, mutta jos nyt oli miten oli, niin
kuitenkin kunniakkaasti sitten ei niin kuin häpäisty herraa sillä, että pesti menikin vähän munilleen. Joo. Sitten täällä mä oon näköjään albumeista kerännyt Kissin uusi LP Crazy Nights on jo saavuttamassa platinaa Amerikassa 4. viikollaan Billboardin albumilistalla. Sitten täällä on varmaan suosikista näyttää oleva Juho Juntusen arvostelu ja siinä on Asylumista, Crazy Nightsista, Hot in the Shadeista. En nyt lähde kokonaan niitä lukemaan, mutta jonkun pätkän. Ja sitten täällä on legendaarinen Turun Sanomien Kari Kaikka Salmisen tekemä arvostelu Hot in the Shadeista, mistä kyllä dumataan se levy. No se kyllä onkin yksi Kissin huonompia levyjä, mutta ei se nyt niin huonoa. Mutta katsotaan pienet pätkät vaikka tuossa, mitä Juho on kirjoittanut sitten Asylumista. Itse asiassa Kissin pari viimeistä levyä, eli Lick-It-Up ja Animalize, ovat olleet rankkaa meininkiä, eivätkä vanhat naamioäijät hellitä tälläkään kertaa. Asylum on suorasukainen ja reipas paketti rockin hikeä. Melodiat kolahtavat kaaliin, soitto on ykköstasoa ja teksteissä on tuttua Kiss-ideologiaa, jonka mukaan tytöt ovat parhaimmillaan patjalla. Joo. Sitten Juho kirjoittaa Crazy Nightsista näin, että Kissin voima on sen uskomattomassa ammattitaidossa. Crazy Nightsin osaset loksahtavat vaivattomasti paikalleen ja bändi mukautuu hyvin vaihteleviin tunnelmiin. Vahvasti poppaava nimikappale Crazy Crazy Nights kulkee yhtä hyvin kuin heavy-kliseitä pursuava I'll Fight the Hell to Hold You. Biiseissä ei haista yrittämisen tai teeskentelyn maku. Juho tykkäsi siitäkin ja katsotaan mitä Juho sanoo Hot in the Shadeista. Hot in the Shade toistaa tuttuja Kiss-riffejä ja kliseitä ja ilmeisesti bändillä itsellään on ollut puutetta hyvistä melodioista, koska kirjoitusapua on haettu muualta. Niinpä Kiss-messiin on saatu tietty Desmond Child, joka osaa kyllä melodiat, mutta tuhoaa samalla osan bändin omaleimaisuudesta. Okei. Hot in the Shadea pystyy kuuntelemaan vaivattomasti, mutta Kiss-levyjen kärkeen se ei yllä. No se pitää kyllä paikkansa. Ja sitten tämä Kaikka Salmisen legendaarinen Hot in the Shade-arvostelu Turun Sanomista. Rockmusiikkia ei voisikaan ajatella ilman toistoa, rituaaleja, turvallista kaavan kertaamista, mutta tämä on jo naurettavaa. Kiss ei pysty edes oman lajinsa kehityksen kintereillä. Maailmasta nämä New Yorkin rockhuijarit vieraannuttivat itsensä jo aloittaessaan projektinsa joskus 70-luvun alussa. Silloin he olivat pelkkää spacea kuivan ja kalpean hard rockin kentässä. Nyt ryhmä on lajinsa peruskalliota ja samat biisit uudestaan säveltävä turvarätti rockin konservatiivisille kannattajille. Keski-ikäiset multimegamiljonäärit Paul Stanley ja Gene Simmons laulavat katuelämän ankaruudesta, köyhyyden ja nuoruuden iloista sekä tarjoavat machoista poikanäkökulmaa teinirakkauteen. No oikeastaan kukaan ei koskaan ajatellutkaan Kissin kappaleiden olevan erityisen omaelämänkerrallisia, mutta jossain kohtaa naurettavuusraja iskee vastaan täydellä voimalla. Hot in the Shade-albumi altistaa ilkeille huomioille ainakin se seikka, että musiikilliseen Kiss-formulaan ei ole tällä kertaa osattu piilosijoittaa edelliseltä levyltä tuttuja pieniä variaatioita. Hot in the Shade on rock'n'rollin raskaamman osaston partyideologiaa pullollaan. Se on tunnin mittainen yliannos sitä rock-ideologiaa, joka kuoli viimeistään 70-luvun puolivälin jälkeen, tai ainakin siirtyi maan alle ja myyttisiin autotalleihin. Kiss on nykyään Speden kanssa samassa sarjassa. Camp-henkisyyttä vaaditaan vastaanottajalta enemmän kuin keskiarvopsyyki kestää. No eihän Spedessä mitään vikaa ole. Sitä paitsi, mä en usko. No joo, loistava arvio. Juu, en mä nyt lähde kritisoimaan sitä. Sitten seuraava miehistövaihdoshan täältä pukkaa ja täällä on
Yhdysvalloista tullut Telex vahvisti, että Bruce Kulick on virallisesti pestattu Kissin uudeksi jäseneksi. Kulickin veljekset Bruce ja Bob, toinen Kiss ja toinen Meatloaf. Sittenhän tässä onkin Kiss-kitaristi oudon sairauden kourissa. Markin on todettu potevan niin sanottua Reiterin syndroomaa, johon liittyy muun muassa niveltulehduksia ja ihovammoja käsissä sekä kantapäissä. Nämä puolestaan synnyttävät eriasteisia haittoja, muun muassa liikuntakyvyttömyyttä, tietää Kissin pomomies Gene Simmons. Useaan viikkoon Mark ei ole kyennyt kävelemään ilman kainalosauvoja ja oikean jalkansa vuoksi tai kunnolla liikuttamaan vasenta kättään. Välittömästi aloitettuun kuntoutukseen kuuluu muun muassa päivittäisiä vesihoitoja. Just. Nyt Kiss tekeekin kaikkensa USA:n asemien takaisin saamiseksi. Helppoa se ei tule olemaan, mutta kunnia ennen kaikkea muuta. Uusia juttuja kehitellään ja niistä kuullaan aikanaan, kuka ties, jo alkuvuodesta 1985. Sitten on toinenkin. Pysytkö vauhdissa, Bruce? Mark St. John on joutunut luopumaan toistaiseksi ainakin Kiss-yhtyeen kitaristin tehtävistä. Uusi Euroopan rundilla mukana ollut kirveenheiluttaja tottelee nimeä Bruce Kulick. Miehistönvaihdos näyttää täten muodostuvan bändille todelliseksi pakkomielteeksi. Sitten mä olen leikannut tänne jotain kiertuehistoriaa 73-83 vuodelta. Jaha, sitten onkin mielenkiintoisen näköisiä lehtileikkeitä. Mä muistan Turun Sanomista, tuossa on Kissin Gene Simmons kieltäytyi Konnan roolista. Jännä, Turkkari on sitten lyönyt vuoden 75 Simmonsin kuvan tuohon, ja kun puhutaan kuitenkin 80-luvun puolivälistä varmaan. Mutta Simmons on kieltäytynyt Konnan roolista uudessa James Bond-elokuvassa. Simmons perustelee kieltäytymistään soitannollisilla kiireillä, sillä hän treenaa parhaillaan yhtyeensä kanssa piakkoin alkavaa suurta Euroopan kiertuetta varten. Olisiko tämä sitten jotain kuitenkin Crazy Nights-aikaa? Mielenkiintoista, että mikä Bondi silloin sitten tuli, että missä se Simmons olisi ollut sitten pahiksena. Sehän olisi ollut tietysti se Bondin rooli, jos tämä pitää paikkansa, niin olisihan se ollut sitten kyllä Simmonsin leffauran kohokohta, että kyllä ne kaikki muut leffat, mitä on tehty, niin aika B-luokan filmejä onkin, että huolimatta Tom Selleckistä, mutta Simmons, joka on yksi Kiss-yhtyeen perustajajäsenistä, neuvotteli pitkään osasta elokuvan tuottajan Broccolin kanssa. Broccoli oli todella halukas saamaan Simmonsin näyttelemään Konnaa, mutta joutui toteamaan, että musiikki kiinnosti Simmonsia enemmän. No ei varmaan kiinnostanut silloin. Sitten aloitan kommentteja. Kissin konsertissa Los Angelesissa istuneet fanit eivät huomanneet ulkopuolella tapahtunutta maanjäristystä, vaan luulivat tavallista voimakkaampaa tärinää bändin räjähdemestarin uusimmaksi taidonnäytteeksi. Totuus paljastui kadulla konsertin jälkeen. Paul Stanley myönsi tapailevansa Samantha Foxia. Lisäksi hän tuottaa Sherin uuden levyn ja on säveltänyt lauluja Bonnie Tylerille. Ei tuottanut kyllä varmaan Sherin levyä. Ehkä suunnittelu oli. Paul Stanleyllähän oli ideoita tuottaa vaikka mitään, muun muassa Guns N' Roses ja Appetite for Destruction, mutta aika vähin sitten herran tuottaja touhut jäi. Toki Bonnie Tylerille teki sitten tuon Hide Your Heartin, joo. Älykkyyttä ja huumoria, rehellisyyttä, kauneutta, näitä hyveitä Kissin Paul Stanley arvostaa naisissa. Selvä. Huhutaan Samantha Foxin ja Kissin Paul Stanleyn romanssin olevan edelleen ajankohtainen. Pari on nähty samoissa juhlissa, heillä on tapana syödä pienissä huomaamattomissa ravintoloissa. Heidän liikkuessaan ulkona kumpikin pitää aurinkolaseja ja Sam naamioituu usein huiviin ja leveälieriseen hattuun.
Paul on tunnettu kaikkien aikojen poikamiehenä, jolla on ihailietteria enemmän kuin hiuksia päässään. Just, ja sitten täällä on kyllä Lisa Hartmanin kanssa, täällä on näitä Bostonin naisjuttuja. Sitten on Peter Crissistä joku kopioitu lehtilieke, missä bändistä lähdöstä, ja sitten tätä se olla suosikissa tämä Drunk Driving juttu, eli tämä Kissin entinen kitaristi Ace Frehley sai 5 vuotta ehdollista ja $500 sakkoja juopuneena ajamisesta. Ace 32V ajoi humalassa viime vuoden marraskuussa keskellä yötä ja poliisi pidätti hänet, koska hän ajoi vaarallisesti. Edellisen kerran Ace pidätettiin viime toukokuussa, jolloin hän menetti korttinsa puoleksi vuodeksi. Acein kortti on taas kuivumassa ja tuomari määräsi hänet hoitoon vaikean alkoholismin takia. Kai minun on hiljennettävä vauhtia, Ace sanoo. Joo. Sitten on Peter Criss ja hänen vaimonsa Deborah saivat tyttären Jenny Lee. Peteria rasittavat kiertueet jatkuvat esiintymiset. Hän halusi vetäytyä perheensä pariin. Joo. Sitten on Shannon Tweedistä. Täällä on Kiss-yhtyeen johtohahmo Gene Simmons on ottanut koristukseksi kainelonsa Playboyn keskiaukeamalta tutun Shannon Tweedin. Tämä on muistaakseni kuva jostain Ilta-Sanomien Oscar-gaalasta, kun oli juttu ja siinä oli kuva. Simmonsilla on komeasti nahkapökät sielläkin. Kissin Gene Simmons rakastaa kauniita naisia. Seurustelut Diana Rossin kanssa päättyi, kun Diana ei oikein pitänyt siitä, että Gene pyrki dominoimaan häntä täysin. Diana Ross on nainen, joka ei ota vastaan määräyksiä. Toissa vuonna Kene rakastui Whitney Houstoniin, mutta taaskaan ei onnistunut. Mun mielestä toi Whitney Houston juttu oli semmoinen OK-lehden joke, että ei se pitänyt paikkansa. Tai joku tämmöinen, mutta joo. Whitneyllä on aivan liian paljon tekemistä, jotta aikaa olisi riittänyt Kenelle. Sitä paitsi Whitneyllä on harras ihailija Eddie Murphy, joka ei katsonut Keneä suopein silmin. Nyt on kuitenkin lykästänyt. Entinen Playboy-tyttö Shannon Tweed viihtyy silmin nähden Kiss-tähden seurassa. Shannon on jättänyt alaston mallin työt ja esiintyy nykyisin sivuosissa sellaisissa sarjoissa kuin Falcon Crest, Mike Hammer ja Fantasy Island. Falcon Crest ja Mike Hammerin muista, mutta Fantasy Island ei sano mitään. Lisäksi hän pitää ravintolaa. Kenen ja Shannonin seurustelu on vakavaa. Sen todistaa jo se, että Shannon synnytti 22. tammikuuta 4-kiloisen pojan, jonka vanhemmat ristivät Nicholas Adamsiksi. Juuripa näin. Sitten on vielä Ace Frehleystä niin kuin Kissin jälkeistä elämää. Täällä on sitä auto-onnettomuudesta joku. Acella oli onnea, vammat olivat lieviä suhteessa onnettomuuteen, murtunut nenä ja katkenut nilkka sekä pintahaavoja. Mukana ollut rumpali Anton Fix selvisi vahingoittumatta, mutta Acen oli vietettävä 6 viikkoa sairaalassa. Päästyään sairaalasta hän jatkoi toipumistaan kotona vaimonsa Janetten hoidossa. Faces Magazine, jenkkiläinen rocklehti. Tässä on sitten ollut All Nightin lyriikat ja kuvia videosta. Kylläpä vaan. Semmonen. Eli tämmöiset oli nyt sitten ensimmäiset salaiset Kiss-kansiot. Näitä tulee lisää sitten. Katsotaan varmaan kuukauden välein niin kuin sinkkuiltojakin, niin täräytetään näitä eetteriin. Ja pankaa kommentteihin, mitä tykkäsitte. Tämä nyt on tämmöinen nostalgiapaukku omaan lapsuuteen, nuoruuteen jälleen kerran. Toivottavasti jotain nostalgian paukkua teillekin. Kissiä luvassa, mutta kyllä täältä nyt kaiken näköistä muutakin juttua muistakin bändeistä tulee, mutta nyt mentiin näillä. Kiitos kun katsoit ja isot peukut teille kaikille. Moikka!